Demokraattisin paikka on huussitu, jokaisen sitä pakko on käyttää. Herran herkut ja hampparin lenkki tuo, samanlaiselta reijässä näyttää. Politiikkojen naamat näledessä, niitä katselen tarpeita teedessä. Niiden surkeutta jaksa en nyhkiä, hyvä niihin on pyyhkiä. Näitä minä mietin mielessäni, annan itseni ehtyä. Paska reissu mä sanon jälkeenpäin, mutta tuli pahan tehtyä. Se on nyt vihitty poikkaa.